Kokonaislukujen laskutoimituksia. Kokonaisluvut on lukuja, jotka me voidaan määritellä 1, 2, 3, 4 tai -1, -2, -3 ja totta kai ne jatkuu sitten äärettömästi. Eli periaatteessa kokonaisluvun täytyy olla kokonainen luku eikä vaikka 2,13. Okei, nyt kun me tiedetään, että mitä kokonaisluvut on, -19 plus suluissa -2. Tää sulku tulee tähän nyt sen takia, koska plus ja miinus ei voi olla peräkkäin. Aina kun meillä on plus ja miinus, niin siitä tulee miinus. Tässä tulee -19 -2, joka on sama asia kuin -21. Se on meidän lopullinen vastaus. Mennään nyt meidän seuraavaan tehtävään. -35 -3 ja tähän tulee taas sulut väliin. Ettei ole kahta merkkiä peräkkäin. Anteeksi. Niin kuin mä sanoin, niin miinus tekee plussan. Eli meillä on nyt -35 plus 3. Ja tästä me saadaan -32. Jos me katsotaan luku suoraan, missä meillä on vaikka 0, 1, 2, 3 ja sitten vaikka -1, -2. Niin kun me plussataan jotain, niin se siirtyy aina tälle puolelle. Okei. -32 on meidän lopullinen vastaus. -5 kertaa -12 jaettuna -3. Kuten näkyy, taas nämä sulut tulee sen takia, että kertomerkki ja miinus ei ole peräkkäin, että jakomerkki ja miinus ei ole peräkkäin. Nämä sulut tuo myös hyvin paljon selkeyttä tehtävään, varsinkin kun matematiikassa edetään vähän pidemmälle. Periaatteessahan tämä sääntö menee tälleen, että aluksi lasketaan kerto- ja jakolaskut ja sitten me edetään plus- ja miinuslaskuihin. Se on niin kuin aina se järjestys, että joko jako kerta, kerto jako, plus miinus, miinus plus. Mut aloitetaan tästä. Eli miinus kertaa miinus, siitä tulee plussa. Eli 5 kertaa 12 on 60. Eli laitetaan tähän vaan 60. Ja sit siinä on vielä jaettuna 3, jonka voi kirjoittaa myös muotoon 60 jaettuna 3. Ja tää kaikki on sama asia kuin 20. Ja se on meidän lopullinen vastaus. Itse asiassa tossa on miinusmerkki. Eli kun me jaetaan -3, niin anteeksi, tähän voi laittaa vielä miinuksen. My bad. Tähän voi laittaa vielä miinusmerkin tuohon murtoluvun eteen, josta me saadaan vastaukseksi -20. Siinä on meidän lopullinen vastaus. 6 - 2 kertaa suluissa 9 - 8 jaettuna 4 plus 5. Eli nytten kun meillä on suluissa enemmän tavaraa kuin vain yksi tietty luku, niin sulut lasketaan aina ensin, jos sulkujen sisällä on nyt jotain laskettavaa tavaraa, mutta voi olla, että sulkuja käytetään vaan sen takia, että eri merkit ei mene päällekkäin. Mutta tässä tapauksessa kyse ei ole merkeistä, vaan kyse on siitä, että sulkujen sisällä on jotain tavaraa. Eli käytännössä laitetaan nyt ihan vaan, että 6 - 2 kertaa 9 jaettuna 4 on 2, 9 - 2 on 7. Eli lisätään vielä 5, anteeksi.
6 miinus 2 kertaa 7 plus 5 on sama asia kuin 6 miinus 14 plus 5. Ja tästä tulee nytten, me voidaan laskea, että ihan mitä halutaan, mutta vaikka 6 miinus 9 ja tästä tulee nytten meille miinus 3. Ja miinus 3 on meidän lopullinen vastaus. 98 plus suluissa 79 plus 102. Tää on ihan peruslaskutoimitus. Periaatteessa sillä ei ole yhtään mitään väliä, että laskeeko 98 plus 79 plus 102, laskeeko 102 plus 98 plus 79. Siellä järjestyksellä ei ole mitään väliä. Kyse on vaan plus-laskusta. Mut periaatteessa me saadaan tää laskettua helposti siten, että 98 plus 79 plus 102, niin tästä pitäisi tulla 181. 98 plus 181, niin tästä pitäisi tulla 298, eli se 279. Ja se on meidän lopullinen vastaus tälle tehtävälle. 97 kertaa 251 plus 251 kertaa 3. Tässä tehtävän alennossa on sanottu, että laskinta ei saa käyttää. Joten tämä kertoo siitä, että vaikka mä osaan tosi edistynyttä matematiikkaa, niin mun peruslaskutoimitukset on ihan ruosteessa. Mä yleensä käytän laskinohjelmia näiden laskemiseen. Okei, tässä on nyt ideana se, että kun meillä on niinku täällä kertaa 3 ja meillä on täällä kertaa 97, niin periaatteessa se on sama asia kuin 251 kertaa 100, että 97 ja 3 yhdistetään, ja tää 3 kertaa sisältää tämän 251 kolmesti, eli meidän ei tarvitse kirjoittaa uudelleen. Ja tästä tulee nyt jotain 225 000, 25 100, kyllä 25 100, se on meidän lopullinen vastaus. 4 kertaa 258. Tää voidaan ajatella silleen osissa, että mitä on vaikka 4 kertaa vaikkapa 250 ja sit mitä on 4 kertaa 8. 4 kertaa 250 on 1000 ja 4 kertaa 8 on 32, eli vastaus on 1032. Ja tässä on meidän lopullinen vastaus päivän viimeiselle tehtävälle. Kiitos kun katsoit videon.